Heippa! Mä teen nyt videon tämmöistä, mulla on tällainen paha ihottuma, mitä mä oon yrittänyt selvittää lääkäreiden kanssa, ja lääkärit ei ole pystynyt auttamaan, on kokeillut kaikki salvat läpi ja ruoka-aineallergiat ja ei löydy mitään. Syy on histamiiniyliherkkyys ja se johtuu tästä. Meillä on tämä ilmastointijärjestelmä, missä on putket täynnä moskaa, suodattimet on vaihdettu, mutta se ei auta. Ja mä oon herkistynyt sille. Ja tämä on aika yleinen ongelma itse asiassa, että monella muulla saattaa olla tämä sama juttu, että ne sitten epäilee kaikkia ruoka-aineallergioita ynnä muuta, mutta se todellinen syy saattaa olla siitä, että tämä on allergisoitunut tälle ilmastointisysteemille ja sitten elimistö tuottaa sen takia niin paljon histamiinia, että sitten kun eri ruoka-aineissa on histamiinia tietty määrä, niin sitten se niin kuin laukaisee kaiken näköisiä allergioita. Nämä on putsattu viimeksi vajaa 2 vuotta sitten. Ja nyt mä lähden katsomaan, kuinka paljon siellä on moskaa sisällä noissa putkissa. Ne on erittäin hyvin vaihdettu noita suodattimia, mutta nehän ei pidä. Ja siellä kuitenkin täytyy ulkoa sinne laitteelle, niin täytyy pölyt. Eli siellä on 2 vuoden siitepölyt sisällä. Nyt mä lähden katsomaan, paljonko sinne kertyy pölyä. Mä putsaan kaiken pois ja sitten katsotaan yhdessä, paljonko sitä tuli sinne. Ja se on sen takia tosi tärkeää, koska kaikki hengitysilma, mikä tulee huoneistoon, niin tulee sen yhden putken läpi. Ja se moska, mikä siellä on, niin se on kaikessa niin kuin hengitysilmassa mukana. Tämä on niin kuin monessa paikassa niin kuin todella iso ongelma, ymmärtämättä. On kaikennäköisiä terveyspulmia, iho-ongelmia ja muuta. Eikä tiedä mistä johtuu. Tämä on se syy. Mutta seuraa tätä videosarjaa ja nyt mä lähden putsaamaan ja katsotaan sitten miten iho lähtee paranemaan ja nyt ensin katsotaan, että paljon sitä pölyä on siellä. Tässä on tämä imuri, eli täällä on aluksi tyhjä uusi pussi ja sitten katsotaan, että paljonko siinä on tullut pölyä. Tässä on nyt miten se on tuonne kiinnitetty, eli alhaalla on imuri, mikä vetää. Ja tästä mennään rassausputkella, rassilla ja sitten rassataan tää koko matka. Seuraavaksi tulpataan kaikki nämä ilman sisääntulot, eli otetaan pois. Eli näytetään pois. No niin, nyt se on tulpattu väliaikaisesti. Nyt me putsataan yksitellen jokainen noista putkista. Sitten me putsataan nämä sisääntulokanavat, niin me pannaan imuri kiinni tänne sisääntulon ilman syöttöä, eli tuloilman syöttöä. Ja se menee tähän imurille. Kiitos. Nyt on päästy siihen pisteeseen,
että kaikki sisään tulevan, mikä tuo ilmaa sisälle, kaikki ne putket on puhdistettu. Ja täällä on nyt se pöly, mikä niissä putkissa on ollut. Siis se on sellainen, että kaiken sen pölyn läpi tulee se hengitysilma, mikä on tuolla koneessa. Ja se on tosi mielenkiintoista katsoa, että paljonko sitä pölyä on siellä. Nyt avataan tää. No siinä. Ja katsotaan, kuinka paljon sitä on täällä pölypussissa. Se on tommoista niinku tomutyyppistä. Et sitä on täällä. Pannaan nyt sitten tää pussi tästä hajalle. Mihin tulee? Tuleeko sinne tonne päin? Ei. No. Täällä sitä tämmöistä tosi lähempää kuvaa. Tosi hienojakosta siitepölytyyppistä pölyä. Ja tämmöisen tomun läpi se hengitysilma tulee tonne asuntoon. Näkyykö se hyvin? Ja joo. No niin. Tämmönen tapaus. Nyt on puhtaammat. Ei huvittais hengittää tämmöstä enää. Hengitysilmaa. Mä oon tälle allergisoitu. Tässä on tulos naama. No niin, toivottavasti alkaa tervehtyminen. Menikö äänet perin?